Mulla on Aleksi ja mun fas spela Minecraft ja tällä fas kello niin, että mun niillä okta. Mulla on aippos eri maailmisko mannan häve, mutta taas lää kiinnu, kien aivi siis mun aina. Tällä mun aina, joo, maailmi tuu chalmi chaada. Joo. Parre päivi, kiiton lähti. Mulla on heli ja mulla on tästä spelamin. Tää on Minecrafti ja mä slitääpän takkar skippäärko tunturinorsu. Mielti ja täällä mulla on vähän ereslään enamisko talle muonnam tove, kun mun alkattiin tän spelamite. Täällä tapeli täälevi. Ja mulla on läppä. Ja täällä vielä sooma. Täällä vielä sooma. Mä näet nyt vääriltä, kun olisi äilä saalta täällä. Joo. Mun eftahan, että mä voi kun teikka kuului, just on uppe kuului. Kostulla. Mulla on läppä. Tiedä tuolta. Älä voi katsoa tohko. Whoopity. Mä en tiedä, mun mielestä orkoi hähti sähtösi vähän ehkä voilleli manna. Ja... Tää oli vähän kuin pyramidi, mutta tää oli semmoinen tuotter. Olla aamas töittär, mutta onko se mai pirkke läppä? Maittun porka. No isken kaivu kiedikki tässä, mutta... Just. Mun chavum tuu. Kalkaa velikin tohon metsän ja mä choppaan muoreen. Joo, jos mä sulle muoreen tässä vehäte. Oho. Ton sähtöidju aksu ja viiso ja... Oi! Tältä älki... Arve. Joo. Tältä arve, mutta... Arveskuotiin. Mun chopan aina muora. Tää oli tuo tai pyörä, kun tää puhuta choppa tai muora vaikka... Vaikka mä oon ollut. Nuut ja ei lähtekö säämistä, että ei showta tälle. Tää muorakka shadehvissä. Joo, niin mun jahkan. Ja nyt että tot päätsä tuohon äimun lillumaan tot. Täällä vähän täällä on Babylona shattokärti tähkö. Attu se henkä tohon. Mun valtiin tuo muorait, attekas. Oho. Ei johtaa maiti. Mun meinaa, että mä saatte ton hukse taalu tai muorain. Yes. Kalkki sieltä tohko ketkihaalla, ton vääriala, tän... Vietsä ketki vai? No, tähän teekö nuo hukset tän taalut. Tästä on käynä älähki, jos tällä läppä... Tuota. Voillinte... Munin kuin käynä tän klassi. Mun stuora toh tää ename, mutta äppin lää. No jahkan tällä alle störr. Jahkan nähti tällä alamalahkaa störrikko noita alama ienaspampa. Okei. Mä jätin juskot mettä. Tuolla no stuora. Kosa, tää on väärin alla. Joo. Oho, hei, täppä patsin muuta. Nuut vai? Joo. Ja täppin arva. Ja liipa täällä puhuttaa ja täällä oli semjat. Joo. Täällä oli semjata vähän, mutta... Mun mielestä täällä oli suotasupko leen kuauttaa spela, mitä spela. Joo. Ehkä suomahti mun aina olmus tämän. Joo, tuota. Taas oli pyöri tää lupeikki vai? Joo, tääs on meidän hukse. Kalkaa taitte metallistit tai keetkin tästä? Vai? Joo, mulla on rahkaamen aksu täppe. Oho, pälkkästön vahis muure. No. Tiesä, teillä mun vastas päyti. Pöhteen on moi kohtuu käytti tää. Joo, kusto. Mun siellä maite muita kuin muora, mun siellä love muora täppi. Mä ajattelinko sun mun pälkkästi tuutnijät. Oho, tiedä tuu palttas. Vältekonta. Joo, tätä muuta vuoleka mettä. Joo, tahkan manna, mutta mä ajattelin täyttä keetkiä. Ei maite. Ei maite. Joo. Voi tjörpitä, himahtan alamalahkai. Tuutjohta halme. No, vai liitsi jotain pierkasin, että vättu makkarsun. Tässä koltsi tietysti tulee, mutta on olema röyti leka. Mun pälkkästä on fas tuossa tuut niin nuppi täkkärä, mun tiede. Takka. Oho, mun monim tuu uivisissa vähän. Sää on mun pesämettä. Okei, maittuun lähe atlammunin. Hei, täinä sähtänö, että toi keetki maittaa faaru. Sähtänö teen rahkaihin jöitä. Kuappali pyörätty, että wooden hoe vai wooden Kuappas on pickaxe. Pickaxe, joo. Meinu jollain aksu tällä. No, tainhan pohtaa tait ketkit. Kalkau tait huska. Joo. Yes. Tällä moi farkka sähtet ne on rahkait tässä taalu. Tappela seini jo. Täät muota, kalkau tää muota vältin mettällä. Ihan tätä Entä? Tämä on tässä muota aalla tähtä.
tahtaat. Mulla on muotoparkoit. Seini. Porka mitteko. Läm jo härjänä mitten muotoparkoit kalka täällä. Äkis porka hirma tennu. Mä ois mun ainakin tässä rahkei. En tiedä. Huksamin seini tässä. Okei. Jos mahtaa. Kote, mä oon kuulunut kalka uussa tällä pieniä lipättä. Jos tuossa koeta, koska on lähtee Täs. Heivolas räikki uksi. Joo. Tää on hirma. Tää on hirma stöörä taalu vielä. Elä kalle hirma haluaa seini ehkä tässä. Okei, makarin pitäisin tulla tai ton seinirähtelin. Tähän on nuo muorapihtä. Mä oon mun eskefitnen tjöllä mende. Oakwood. Joo. Oho, tuossa läppä sirrellään morra. No. Hei, ties sähtää tai rahkait tai felluit. Okei. Jos vältä tien... Kolka mun monatien pöytipiellän rähtit. Tiekkäl sähtää rahkait tiena ton tähtän ja piät lohko. Vältään muorapihtämän ton eskevälde ja ties pääsä rahkait tästä. Ei hirma stuorata mun taallu, mutta ton tee sähtää rahkait. Mutta pyöri päihis liitat. Telää. Moittu tos mörköikalka porukkaa. Taikkalka huskohtoina maina pääre chaski. Okei, mus puolikki pelnu päin. Joo. Mutta... Muskal vulkki maittai. Kalka... Oi jalla, mun pitää ton pihtä tuossa alaa kalken mahkas parkas joita. Olko jo uussa rähti? Joo, mun iskan läos on musta tarvai. Ei. Maittos tarpasitsi. Mun se lähti tarvai muorahtiisa. Makari muorahtiin tarpasitsi. Lähtus soahki toppe. We'll see. Ei läh. Ai. Ferten tästä varra fitnat tjollamen laasi muorahti. Kalkau tompuuta teihin pieniä, mutta muun vuolkam tuin. Jen päästä teihin johtuu. Ehkä tääppä käyneen muorahti. Mä joka päivä töitä te toppeli sua. Mun käyneen ehpelä. Hei, tääppä käyneen faaru. Tääppä läht mahnu koopmi täällä. Ui. Toppen! Tunatsu, mutta... Pam. Mun huskomto. Ouch! Mun poran ehpelä. Nää. Tää ehpelä ei vaikka ihan hirma halu. Paljon ehkä paajas. Wow! Ai, mun jääpmen. Ei. Oho, mutta mun aina tän mun taalu täppä. Hei, mun aina toppen mait niin bling juttuit. Mun aina häynni täppä. Mun jäämän fast lies. Oho, mulla on nuotsu mait niin täppin kuulotus bling. Lauta tuu täviire. Oho. Joo, perre. Hei, niin tuot vai. Mutta putsa. Piru. Mun mangis pohtaa häynni. Nuut vai? Joo. Mun taistellaan täppin tän utsa. Ton potti, apa. Kuus mun täällä kolkam. Ei. Apua. Vähkin. Täppä lähtee vähän häynniä vaikka mä tää on muskulla mä täällä bling. Joo. Ja täppä lähti Eevo mun tävirrat. Mun aina tän häyni meittei. No koko kotteen. Joo, oho, tuossa lähti Eevan juolla toppe. Tuus. Kiitä ja toppe kiittää. Mun kotti on Euni ja täällä otsu tait juttuit tälle. Joo, tsökkä tee jopa ehkä siisa. Joo. Täällä musta oli tosi ahto väimu inni, koska pohtaa lase eelinpyöimi kauna. Tuon. Porre kaatselta. Oi, mulla on tuu aivisista. Musta oli äsken ehpel, taas mun on sen laasi faamuit, mutta... Okei. Täällä teillä maailman rahkeen farkka aina tän. Oho, mun lam tuotaiti juolain. No Ohto köhti kulman eli vitta kun teki. Tätä laitat ohto utsa ropsi stinka kun te kerka niin. Kiitos täällä. Ton... Täällä. Oi. Ja... Niin. Täällä mun olisi lähtis alamalahkai juolaan... Vitsi tulla kätevä. Uksa. Mä en vois tuossa almea ja mä ehtiin huksettaa alkosla uksa ja ton ei lähkäl kahtu vielä, mutta eikö sun da paade farkkaa. Matson otsutsi lase limvyöimi. Jos mä voin kun teikö kietsä, mun jahkan täppäkällä joita, vaikka täppä arva ja muotta sämmä äikki. Oi eteli ahevissonga. Sliättä.
yrittäis mun kehtsin, jos mun sahtan kotti tuon vuontsa tuossa. Joo. Tuossa Tällikä vähän brutaali. Mun on ketchillä. Jos sä sahtasin kievahittaa nuolaimalla tuus kiittää. Ai. Vii tuot lai. Vaikka mun täällä otsum. Mun Ei lainiko pelee väimo musta. Vaikka pahtuu. Tää mun otsum motto. Plups mut jemtini niitä lai. Hyi! Toppeni motto merranrauka. Joo. Oi. Kos tulla? Fähkös täällä parkkaa tämän på er ton. Parkkaa spelasta kotiin mun. Sitten tuo, kun tuolla tuli tuon. Mulla on monamin päikä, kun jemmin, niin mä en muuten määti. Hei, tältä heitti arvemis. Viimak. Täällä tievä räikki tää mun... Hei, tummona toppen, tää on mun aina tuu. Vulken taas fast ehkä parku. Musta on ne parkopäivä. Parko, kostulla parkosta. Oot ne mulla tappetan Jollamin muura ja mä jäädän näitä hiitimaita. Jaha. Hei, eletu nanut. You died. Oho. Tän might respawn. Joo, tätä on respawn. Okei. Tää mulla on reborn. Mulla on noppeet täppin paijien. Joo, tällä lahkata mun on taalu. Tää on mun hälinkästä, että mun on taalulla loppähtä, jos ton... Vaikka jäämä vahakin. Te kaunako rökto suuli. Tehän olemus, jos jäämättä kauna rökto tammange. Hei, täpin mi täälu velnihän lii mottom chatsilättu. Joo, mun jahkanahti mä oon chatsit oppi. Sähtä fitness laukko tämän oppi. Liipä takara geishiirimasta että laukuuta. Tänä vättis mun inkal touttanahti leijata luo leikka vai kalama chatsit. Inkal Kolka tju säyni huksid väl? Joo. Sähtä on tässä huksis säyni. Tää on tekkerspelahti. Ei erä tjohkat oppi spela säyni. Voi vitsi, kun mun jaamyntä täällä mun sillä hinnit maide. Mun kolkan velikin meittei peiviparkon. Mutta fina toppe, koska on jäpme sulli ton kannattaa tävviri ties. Nuut vai? Joo. Ahaa, aga no nuut. Nuuthan tot käy kun tun jaami monam tovet mun elinuura min tuu tävirit. Okei, täällä mullakin tiedä, kos mulla on. Oho. Mun valki muutsat tai tävirit, mutta teko olema elimiste, musta niillä makkarkin suuntavaisto. Mutta tää pitää... Mä aina skiivirillä laapun teivin. En tiedä, kos on lähe. Mun valkan pykäilys on tän mun hirmatennuuto kääne. Kääni pykäilys tuolla. Mun jahkan on sähtää, että suolla kiedään. Nuuthan mä saat. Joo, tät liittyy se vähän hitaas. Kevras äämit. Joo. Suolla muura päljäs kiedään. Totta, että luhostuva. Tän mun noin, aipasta kun oli chirmas muu tävirehtoppeen hiloi-haloi. Täppillä maitni. Vähän suulasta sitä anna. Joo, täppin tolla muu tävire. Yes. Perre. Yes, mulla on sitä maassat. Nuppehävi jotain päiväimän parkui. Iila, täppillä vaikka täät liiteko aarre aittaa. Oho. Wow. Aina mun on sinne, tai soahkemuoreen läpi. Ja täppä hirmos takkar labyyrintti. No iila himaset ja min tee. Aina kun muutui tehdäkö vähän, kos mun on vistilää täällä. Joo, kalman täytyy. Saames väärin alte. Perre. Farkka, mä oon ton kahtu tohko. Tähän on tietysti perään, että mun olisi lähteä tieva kielkki tästä. Mun huuksen muorataalut ehkä kielkkihalla. Niin vaahaiski kievahtaa puuri kielkki tää saat. Musta oli takar feather, siis uuvia. Mä et toikin pohta porukat. Mulla on vissa kaaniit kotton. Oho. Ja mun tiedä, musta on uuvia. Joo. Ei solta siinä teitä mä ajan sähtä. Kenski rähtit penna ja älki tjääli novelliin. Rahutun toppeen mun päälusta. Joo, mulla on täppä täällä. Mulla on meitä puotimin. Tuo on mun ainen ton paata toppe. Nuut, kos mulla on? Muutus juski. Toni paata, että mulla manne nappa paasta kuvluun. Kätten ahti ton paata toppe, mutta...
Aja! Huilolla on nuppakumplu. Vastu väärin. Upsi daisy. Mä liitsin kall raasiteihin mun nopeikön. Tää oli mun toi hirma fiine kaikki, mutta ei, missä oli kättu. Täppi oli aina muoto täppiin system. Oho. Mä halitan tain metal. Tiesä, niin. Hei, mitä töttöröli täppin mun nutailusista? Mii. Tulla rähtän teitä takkar. Mitä lii? Varittais mun paljon siisälään. Vaatiko? Uussas. Mitä lii? Oho. Tää vielä läventää, että oho, tämän spiilasta. Kyllä vaahäisparkka vaikka mai. Missä mus li kiedasta, että uuja? Joo. Noi eteli. Tälle aina mulle ton kahtohuksen tietysti. Täällä on fiina taallu, mun on täällä vähän... Koska sä et siinä vähän eri taallu, mutta... Kannattaa ehkä läppäs pörrätä. Hei, tiedätkö, musta li kyehtii käänni. Oho. Munhan etti mulla nuuran toppen veikka mait. Ja täällä musta li eggs. Kyehti mane. Känni mane. Oho. Hei, mun iskan rahkais mun noita uunat eikä. Joo, pyöritä. Pahtaa tuohon käännilekkisti tuohon uunaan. Joo. Lihkustuvuus on täällä. Joo. Oho. Joo. Joo ja oho. Joo, oho. Joo, täältä nää uunaties. Yes. Ja... Mä et on tekin aika. Hei, mun hoksei mauta äsi. Ei puota ja täppini takkaan räiki munnusta. Kos? No, uusa pajapel. Oho. Kolkaks jutel fiksaa outilko. Kiisun huksen takkara tarussa. Mörki. Räiki loppa kahtopäivä. Oho, mun mannen fast on aivi siis. Ton sahta tuon uunakeen vehtiin sahta pidä ton ventsä tohko. Okei. Okay. Tällä sahta ventsä pidä. Pidän tarvain muorea tohko. Joo. Okei, teet. Vai pidänkö? Not. Joo, teillä. Toppe kullo miinu olkopälteen. Slurps. Ja liipä toppen mottom örkki. Mun en tiedä, mun voliko koulu lähtää leikkaahteen. Voliko hu olkos? Joo. Oho. Te katson chatsaa. Oho. No hävänän teikkä. Ei, nuihkes. Täppä litsi känipiarku ja tulla hevan. Mun on täppä vuoja tämän kalamma chatis. Ei mun ainan tuu. Seini joota. Oho. Kenski. Tällä on puerre taaluhuksen, koska on aina mun seini chat. Hello. Puerre päivä, joo. Mun fitna lauko tämän toppe. Okei, miitos li kietos. En tiedä. Moro. Joo. Okei, täppä kyllä chille tekää niipiarku, mutta mun määti puurratalla. No, tuosta kiitos. Tätä tämän olkespuolelta taas porre. Tää on mun kietsämähtä. Oho. Mun kietsän katon porre. Aina mä mun aina Pepmo kirjoitti eerähtu Charvis. Tää kirjoitti nuo Charvis. Kannattaa suulasta tästä austanlahkaa ja alma jäljimään, mutta tuo hiilen takkarassimis. Oi. Tää on tuossa aivikahtsää mestä. No kun mun ketsim tuon käätu, kun tulla fiina käätu huksin. Kiitos. Missä oli takkar puolipaneeli täällä? Sähtöfitnä ties. Paaden päihkis laukataan, mutta... Paaden. Puoti siisä joo, töppiä siisä ja heitetään häve tässä. Tällä ei häve Minecrafti. Tällä muslaa fas skivirtäppe ja munnaslaa tällä tallu. Joo, tässä oli pyöri joska, täällä oli täällä ja uksa ja kättu ja puoha. Te lähtee. Aina läp mai.